Syyskuu on osakemarkkinoilla usein keskimääräistä heikompi kuukausi ja myös tänä vuonna syyskuu alkoi muutaman prosentin kurssilaskulla. Tämä ensimmäisen viikon kurssilasku johtui aika lailla samoista syistä kuin tuo elokuun korjausliike, eli Yhdysvalloista tuli pikkasen odotettua vaisumpi työllisyysraportti ja myös teollisuuden luottamusluvut jäi jonkin verran odotuksista. Mitään sellaista suurempaa turbulenssia markkinoilla ei kuitenkaan nähty ja volatiliteetti-indeksikin pysyy paljon matalimmassa lukemissa kuin tuossa elokuun liikkeessä. Ja syyskuun toisella viikolla sitten markkinat kääntyikin jo mukavasti ylöspäin, eli Yhdysvalloista saatiin vaihteeksi vähän parempia talouslukuja ja sitten katseet alkoi myös kohdistua keskuspankkien korkokokouksiin. Ensimmäisenä kokousti EKP, josta tulikin sitten odotetusti koronlasku, eli seurattu talletuskorko on nyt 3,5%, eli 0,5 prosenttiyksikköä alempi kuin tuossa jokin aika sitten. Ja viikko EKP:n jälkeen sitten Yhdysvaltain keskuspankki Fed, joka on maailman tärkein keskuspankki, teki ensimmäisen koronlaskunsa ja sen suuruus oli peräti 0,5 prosenttiyksikköä, mikä oli pikkasen enemmän kuin me esimerkiksi odotettiin. Ja molempien keskuspankkien odotetaan jatkavan näitä koronlaskuja tässä sekä tänä vuonna, ensi vuonna että vielä sitten vuonna 2026 ja ohjauskorot tulee kyllä todennäköisesti aika tavalla alaspäin. Ja tällä on tietysti positiivinen elvyttävä vaikutus investointeihin. Ja vielä lisää hyviä korkouutisia saatiin sitten tuolta Kiinasta tuossa ihan syyskuun viimeisellä viikolla, eli sielläkin keskuspankki sitten alkoi elvyttää rahapoliittisesti, kun aikaisemmin siellä on ollut vähän kireämpi linja. Eli tämä keskuspankkien aikaisempaa löysempi rahapolitiikka on yksi niistä syistä, minkä takia me pidetään osakkeet edelleen ylipainossa meidän lokakuun sijoitusstrategiassa. Me nähdään, että tämä keventyvä rahapolitiikka tukee talouskasvua, eli että Yhdysvallat jatkaisi tämmöisellä vakaan kasvun tiellä. Euroopassa talouskasvu voisi hieman kiihtyä ensi vuotta kohti ja myös Kiinassa niin tämä riski siitä, että talous kokisi isomman mahalaskun, on selkeästi nyt pienentynyt. Eli kasvuympäristö on aika vakaa. Ja tässä vakaassa kasvuympäristössä niin yritysten tulosestimaatit näyttää ihan saavutettavilta. Eli jos me katsotaan, minkälaista tuloskasvua ensi vuodelle odotetaan, niin numerot on tietysti aika korkeita, mutta kyllä ne on aivan saavutettavissa, jos täältä todellakin tulee tätä, näin paljon tätä rahapoliittista tukea. Se sitten ihan varmasti virkistää yritysten investointeja ja helpottaa myös esimerkiksi asuntovelallisten tilannetta ja parantaa siten ostovoimaa. Osakealueiden kesken on tehty pieni allokaatiomuutos, eli meillä oli aikaisemmin tässä kehittyvät markkinat alipainossa, mutta nostetaan ne nyt sitten peruspainoon, kun tämä Kiinan tilanne näyttää aikaisempaa paremmalta. Eli Kiina tosiaan aloitti tämän rahapoliittisen elvytyksen, mutta sen lisäksi sieltä on tulossa myös finanssipoliittista elvytystä. Ja yhdessä nämä elvytystoimet on kyllä sitten jo sen verran vakuuttavia, että todennäköisesti todellakin tämä kasvun todella merkittävä hidastuminen pystytään välttämään ja Kiina pystyisi jatkamaan siellä 4-5% kasvuvauhdissa. Ja vastapainoksi sitten ollaan Eurooppa laskettu ylipainosta peruspainoon. Ei olla edelleenkään negatiivisia Euroopasta, mutta viimeaikaiset talousluvut on kyllä hieman jäänyt odotuksista ja siinä mielessä on niin kuin mahdollista, että tämä Euroopan elpyminen tapahtuu pikkasen hitaammin kuin tässä on aikaisemmin odotettu. Mutta näin kokonaisuutena kuitenkin korostasin, että osakemarkkinoiden näkymät on aika hyvät ja me odotetaan sieltä ihan hyviä tuottoja tässä etenkin seuraavien vuoden aikana. Lyhyellä aikavälillä toki sitten nämä Yhdysvaltain vaalit voi tuoda semmoista pientä epävarmuutta, mutta tyypillisestihan osakekurssit on lähtenyt sitten vaalien jälkeen aika mukavaan nousuun.